Tehdään tässä videossa kaksi esimerkkiä derivaatan arvon laskemisesta tietyssä kohdassa käyttäen tota derivaatan h-määritelmää. Ja tota ensimmäisenä esimerkkinä tämmöinen funktio, että funktio f muuttuu ja x, olkoon vaikka nyt punaisella se x, ja x lauseke on, että korotetaan x potenssiin 2. Ja määritetään f derivaatan arvo, eli kuvaille piirretyn tangentin kulmakertoimen arvo, kohdassa x on 1. Eli kuinka jyrkästi korjaan ei ykkönen, vaan miinus ykkönen. Voi tässä ykkössäkin tehdä, mutta tähän nyt vaihteluvuoksessakin negatiivisessa syötekohdassakin. Eli mikä on kuvaille piirretyn tangentin kulmakerroin, kun ollaan kohtaa yksi, kohtaa miinus yksi vastaavassa kuvaajan pisteessä. Ja vilkastaan kuvaajasta tätä tilannetta. Eli ottaisiin vielä nuo kaavat tuosta piiloon. Noin. Eli meillä on kohta miinus yksi x-akselilla, just niin kuin tuolla luki. Ja sitten kun siirretään täältä tätä sekanttisuoran suoran määräävää toista pistettä lähemmäs ja lähemmäs ja lähemmäs tuota x niin tuo etäisyys tuon punaisen värisen pisteen ja tuon harmaan pisteen välillä, eli tuo etäisyys H, pienenee ja pienenee ja pienenee. Ja lopulta, kun ollaan äärettömän lähellä, niin sitten saadaan arvo tuolle tangentin Eli tuo sekantti lopulta muuttuu tangentiksi silloin, kun nuo kaksi pistettä tuolla kuvaajalla menee ihan tosi lähelle toisiaan. Laittaa kaava siihen näkyviin. Eli Funktio derivaatta, x on raja-arvo, kun h lähestyy nollaa. Tämä on se toinen tapa määritellä tämä derivaatta. Aikaisemmissa videoissa oli se x lähestyy x nollaa, mutta tämä h-tapa on ehkä se yleisempi tapa jopa, mitä sitä enemmän käytetään loppukädessä jo mitä näkee kirjallisuudessa esitettävä. Eli h lähestyy nollaa. Ja miten laskettiin ylipäätään suoran kulmakerroin? Korkeudenmuutos ja on sivusuuntainen siirtymä, ja se korkeudenmuutos on tuossa nyt te, ää, tuo osoitteessa oleva, eli funktioarvo x plus h, se x plus h on tuo harmaa kohta tuossa, ja siitä kun otetaan funktioarvo, niin saadaan tuon kuvaaja, kuvaajan pisteen korkeusarvo, ja sitten funktioarvo x, eli tuolta niin saahan tuo korkeusarvo noin. Eli tuolla osoitteessa olevalla lausekkeella saahan tuo delta y, ja sitten nimitteessä, on tuo H, eli tuo kyseisen suorakulmaisen kolmion kanta. Ja nyt kun katsotaan näitä arvoja, niin nähdään, että kun tuo H lähestyy nollaa, niin mitä arvoa tangentin tai tässä tapauksessa vielä sekantin kulmakerroin lähestyy. Tarpeeksi lähellä, kuin niin sitten se muuttuu tangentiksi, kun ollaan mielivaltaisen lähellä. Mutta se huomataan, että aika lähelle miinus kakkosta se näyttäisi menevän tuo kulmakerroin. Tultipan kummalta puolta vaan, niin aika lähelle miinus kakkosta se siinä pyrkii asettuma. Ja katsotaan laskulla, että mitä tästä saa aikaiseksi. Eli tuolla derivaatan määritelmällä lähdetään liikkeelle ja saadaan näin ole, että derivaatta kohassa miinus yksi on yhtä suuri kuin raja-arvo h lähestyy nollaa ja sitten f kohdassa 1 plus h miinus f kohdassa 1. Ja se koko homma jaetaan sitten tuolla holla eli sillä kolmion kannalla, joka tuossa äsken oli näkyvissä ja nyt se on vähän liian pieni, että sen sitä erottaisi. Okei, okay, sitten mikä meidän funktio on? F on tällä kertaa x toiseen, joten meidän pitää sijoittaa siihen x toisen lausekkeeseen nuo arvot, mitä meillä on annettu. Eli kun x toiseen laitetaan syötteeksi 1 plus h, niin siitä tulee 1 plus h potenssiin 2. Ja sitten f laitetaan syötteeksi 1, niin siitä tulee 1 potenssiin 2. Ja oli miinusmerkki välissä. Ei kun meidän pitää laskea miinus ykkösessä. Eli tuolta tulee miinus yksi ja tuonne tulee miinus yksi. Tuohon tulee miinus ykkönen ja tuonne tulee miinus ykkönen. laittaa se, se pitää olla suluissa. Ja sitten jaettuna H. No sitten jatkuu. Eli miinus yksi plus H potenssiin kaksi. Niin siitä saadaan, sitten tulee positiivinen ykkönen miinus, 2H, nyt me värit tässä vaiheessa pois. Eli positiivinen ykkönen, miinus 2H plus H toiseen. Ja sitten tuolla on miinus, miinus yksi toiseen, niin se tulee miinus positiivinen ykkönen. Ja edelleen jaetaan holla ja sieltä jäi raja-arvo merkintä puuttumaan. Ja nyt sitten kun sievennetään tästä, niin huomataan, että osoitteessa on 1 miinus 1. Eli ne supistuu sieltä pois, ja osoittaja jää lopulta h toiseen miinus 2h. Ja taas se raja-arvomerkki pitäisi olla siinä. No, eli h toiseen miinus 2h. Ja se jaetaan h. -lla. Ja nyt sitten osoitteessa voi ottaa yhteiseksi tekijäksi h. Ja näin ollen saadaan sitten jaettua tuo ongelma tuolta nimittäjästä pois. Eli nimittäjässä on h, joka lähestyy nollaa. Niin se saadaan sieltä jaettua pois. Ja lopulta saadaan, että raja-arvo h lähestyy nollaa lausekkeesta h-2. Ja nyt tuohon voidaan sijoittaa h paikalle arvo nolla, eikä tule mitään nimittäin nollaan menemistä tai muuta semmoista ongelmaa. Ja tässä saadaan lopulta, että tuo raja on miinus kaksi. Eli just niin kuin tuolla kuvasta nähtiin, tuo raja-arvo näytti lähestyvän miinus kakkosta, eli siis tuo sekantin kulmakerroin näytti lähestyvän miinus kakkosta, kun h lähestyy nollaa. Eli se tarkoittaa sitä, että kun tarpeeksi lähelle mennään, niin se tangentti kun muodostuu sitten, niin kulmakerroin on sitten lopulta miinus 2, niin kuin tämän laskun perusteella saatiin. No sitten tähän toinen esimerkki tähän samaan video. Pikkasen monimutkaisempi, Eli funktio f kuvaussääntönä on 1 x toiseen plus 2, ja kysytään arvoa kohdassa 1, eli kohtaan 1 piirretyn tangentin kulmakertoimen arvoa. Ja kuvaajassa tuo näyttää seuraavanlaiselle. Siinä on oranssilla 1 x toiseen plus 2, ja derivaatta kohdassa x, x on nyt laittu ykkösen paikalle, derivaatta on niin kuin aiemmin on todettu, niin noin delta y per delta x, eli tuo sama kolmio, mikä tuolla on pyörinyt himmailemassa aikaisemminkin, niin sen korkeus, korkeuden muutos jaettuna sivusuuntainen siirtymä. Ja siitä sitten saadaan, kun tarpeeksi lähelle viedään no x-akselin kaksi pistettä tai kohtaa toisiaan, niin, saa niin saadaan sitten derivaatalle arvo ja laittaa siihen lausekkeet näkyviin noin, eli raja-arvoja, sitten vielä nuo arvot. Ja katsotaan, mitä sitten näyttäisi tulevan kuvajan perusteella. Näyttäisi tulevan noin miinus 0,2. Ja siihen siis laskulla sitten pyritään ja katsotaan, mitä saa aikaiseksi. Eli fn derivaatta kohdassa 1 on raja-arvo, h lähestyy nollaa, mistä lausekkeesta, se oli se derivaatan määritelmä meillä siellä ylempänä, taas vähän katsomaan sitä. Ja sama se oli siinä tuossakin, tuossakin kuvaajassa pikkasen eri väreillä merkittynä. Eli x plus h ensimmäisen syötteenä ja x sitten toisena syötteenä. Eli x plus h, niin x on ykkönen ja sitten h on vaan h. Ja sitten siitä vähennetään funktioarvo kohdassa yksi. Ja koko homma jaetaan h Eli leveyden muutoksella. Ja sitten sijoitellaan tuonne lausekkeeseen noita arvoja. Eli h lähestyy nollaa. Ja kun x-paikalle sijoittaa 1 plus h tuohon f-funktioon, niin siitä saadaan, että 1 jaettuna 1 plus h potenssiin 2 ja plus 2. Ja sitten tuonne tulee miinus. Tämä menee pikkasen liian ahtaaseen. Siirretään sitä vähän. Eli näin, ja sitten tulee miinus funktioarvo ykkösessä, eli 1 jaettuna 1 potenssiin 2 plus 2, ja koko systeemi jaettuna h. Ja mitäs me nyt saadaan tästä aikaiseksi? Tämä on pikkasen tälleen laskuteknisesti haastavampi kuin tuo edellinen tehtävä oli, mutta katsotaan sitä kylmän rauhallisesti, että mitä se nyt on syönyt sisällensä. Ja tähän seuraavaksi semmoinen operaatio, että kun tuolla on tuo koko pitkä lauseke jaettuna tuolla h niin h jakaminen on sama kuin yksi jaettuna h kertominen, eli kerrotaan osoittajan nimittäjä yksi jaettuna h tai oikeastaan siis tavallaan niin kuin lavennetaan yksi jaettuna h niin silloin tuolta tuo nimittäjä supistuu ykköseksi, ja näihin osoitteessa oleviin nimittäjiin tuonne ja tuonne tulee kerroin h. Eli me saadaan tämä tällaisen muotoon, että yksi jaettuna h kertaa, ja tätä värit nyt tässä vaiheessa pois, 1 plus h toiseen plus 2, ja siitä vähennetään yksi jaettuna, ja sitten 1, 1 toiseen plus 2, niin sitten tulee 3, niin tänne tulee 3H-nimittäjä. Eli tällainen hirviö me siitä saa. No ei se on niin hirviö, kun me saadaan sitä käsitelty. jatketaan vaan kylmän tulta päin. Eli H lähestyy nollaa, ja sitten tuolla vasemmanpuolimmaisen lausekkeen nimittäjässä, niin aukastaan tuo 1 plus h toiseen. Ja siitä saadaan näin ole, että sen tulee h kertaa ja sitten on hakasulut ja tulee 1 plus 2h plus h toiseen. Ja sitten tuolla on vielä tuo plus 2, no se voidaan lisätä tuohon ykkösen, niin sitten tulee 3. Näin. Ja sitten tuolla on 1 miinus 3h. Ja tämä koko homma on siis tämän raja-arvon vaikutuksen piirissä. No nyt sitten meidän pitäisi saada täältä jotenkin nimittäjästä H pois, tai H sellaiseen sillä tavalla pois, että, että tuo rajakohan sijoittaminen ei ole ongelma. Nythän jos tähän H paikalle sijoittaisi tuo arvo nolla, niin, niin, tuolla tulee nimittäjä nolla ja, ja se on ongelma. Ja sitten pitää päästä eroon. Eli sitten tota, katsotaan, että mitä saataisiin tehtyä niin lavennetaan, nyt mä en ikinä muistan, että kummalle puolelle laventaminen kuuluu tulla, mutta nyt merkkaa se vaikka tuolle puolelle, ei nyt taitaa olla supistaminen tuo, en minä muista, mutta tarkoitan laventamista, eli laventaa H toiseen plus 2H plus kolmosella, eli tuolla tekijällä, ja sitä toista lavennetaan kolmosella. Eli raja-arvo H lähestyy nollaa, ja asemalla tulee kolme jaettuna 3H, ja sitten suluissa, akasuluissa aiemmin ollut osa, niin käännetään se niin päin, että H2 on ensi ja 2H ja kolmonen. Ja sitten tulee miinus ja sitten tulee H2 ja 2H ja kolmonen. Ja nimittäjässä on 3H ja H2 ja 2H ja kolme. Nyt on meillä molemmissa sama nimittäjä. Ja voidaan yhdistää nämä lausekkeet. Ja nyt kun sieltä lasketaan yhteen, eli kun on samat nimitteet, niin osoitteet vaan lasketaan yhteen keskenään. Ja siellä kun osoitteessa on kolmonen ja sitten tulee miinus h toiseen, miinus 2 h miinus 3, niin sieltä supistuu nuo kolmoset pois. Ja saadaan näin olla, että sinne jää, että miinus h toiseen, miinus 2 h, ja tämä jaetaan 3 h kertaa H toisen plus 2H plus kolmella. Tuolla muuten piti olla sulut vielä edelleen näin. Ja nyt osoitteessa saa ottaa H yhteiseksi tekijäksi. Eli se tulee H kertaa miinus H miinus kaksi jaettuna kolme H ja sitten tuo sulkulauseke, joka ei nyt mahu siihen. Ja nyt voidaan supistaa osoitteesta ja nimittäjästä H pois. Ja näin ollen lopulta saadaan semmoinen muoto, johon voidaan sitten sijoittaa h paikalle nolla. Nimittäin osoitteen tulee miinus h miinus kaksi. Ja nimittäin tulee kolme kertaa h toisen plus 2 h plus kolme. Ja nyt jos tähän sijoittaa h paikalle nolla, niin osoitteen tulee miinus kakkonen. Ja nimittäin tulee kolme kertaa suluissa nolla toiseen plus kaksi kertaa nolla plus kolme. Eli sitten lopulta jää miinus kaksi jaettuna kolme kertaa kolmella, eli tuolta jää kolmonen, ja sitten tänne sulkujen sisälle jää kolmonen, eli sitten tulee ysi, eli miinus kaksi yhdeksä osaa. Ja miinus kaksi yhdeksä osan arvo desimaalilukuna on noin miinus kaksi. Ja tämä sama me itse nähtiin täällä kuvasta jo hyvin samansuuntaisesti. 0,22 se näyttäisi meille kertovan siitä. Eli sellainen oli raja-arvon laskeminen yksittäisessä kohdassa derivaatan tuota H-määritelmää hyödyntää. Ja tämä h, -H -ta hyödyntävä tapa määritellä derivaatta on kirjallisuudessa ehkä useammin esitetty kuin se x x0 esitystapa. Lopetellaan tämä video tähän.